No niin, tällä retkellä tutustutaan Inkulan siltaan ensimmäisenä kohteena. Tämähän on Viljakkalasta vähän poispäin, tai siis tonne Luhalahteen päin. Ollaan sinne päin menossa ja vähän tultiin kuvailemaan tähän tätä melkoista nähtävyyttä. Eli uusi siltahan on tuolla ylhäällä. Tuolla. Ja sitten vanha silta löytyy tuolta. Katsotaan tosta. Saahanko me täältä sitä kuvattua sitten. Mutta tosiaankin on tää hieno paikka. Vanha kivisilta on tuolla. Tuolta sitten löytyy Kyrösjärveä ja reittiä pitemmälle edestakaisin. Tässä on sitten opastaulua. Inkulan vanha Holvisilta 7.31 kansallispuistoon. Sitten on Keihäänmaan Laavu 5 kilsaa, 4,8 on Viljakkalaan ja 2,8 on Haveriin, entinen kultakaivos. Joo. Katsotaan tää. Kyllä kelpaa. Tänään oikein hieno päivä ja syksyinen päivä. Joo. Vähän tuulee. Ei anneta se haitata. On kyllä mahtava hieno. Tuolta ehkä pääsis kuvaileen aukkoa, mutta täältä nyt en lähde tonne Kapuaan kyllä tällä kertaa. Katsotaan saadaanko me tästä. Mutta siis vanha tämmönen Holvisilta. Joo, ihan pysähtymisen arvoinen paikka. Jatketaan eteenpäin. No niin, siinä olisi lounaspaikka, jos haluaa tässä lounastaa. Eli ollaan täällä Seitsemisessä ja tässä Koveron perinnetilan toisella puolella. Täältä löytyy sitten tietoa paikallisesta jutusta ja mitä täällä sitten on tapahtunut. Varmaan löytynee tuolta netistäkin sitten, jos haluatte katsoa tarkemmin. Ja tossa kohti on nyt ja ihan käyn katsomassa noin Koveronlamme ja Kirkaslamme paikat tossa, että vähän vois murkinaa haukata siinä. Joo, ehkä tuolla Haukilammin kautta sitten takaisin, mutta saa nähdä nyt minkälaiset reitit siellä on. No niin, nyt päästiin sitten tänne metsään ja tästä ei kovin pitkä matka pitäisi olla sitten siihen ensimmäiselle lammelle, Koveronlampi. Metsä on kyllä ihan mahtava hienoa.
Melkein voisi sanoa, että aarnimetsää. Leveät polut menee ja hyvät opasteet. Kaatuneita puita on jo sammaloitunut ja aika vaikuttavan näköistä. Hienoa sammaletta. Tuolla takana koivussa näkyy melkoinen pahkakin. Ja pikkuhiljaa tuolla sitten siintää se lampikin tuolla edessä. Mennään kattoo minkälainen leiripaikka siinä sitten on. Jos vähän evästä syötäs, rupeaa jo pikkuhiljaa hiukomaan. Lampi siintää tuolla. Siinä on puuvaja. Näistä sopii sitten askarella. Kyllä, kyllä. Hirves löytyi, mutta en tiedä onko sahaa sitten, mutta eipä tässä nyt tarvita. Sahapukki löytyy tosta ja tässä sitten vaikka hörpitään kahveet. Joo, autoja oli parkkipaikalla paljon, mutta ei täällä nyt sitten enää kulkijoita näy. Että tosin ollaan kyllä ihan lähellä tossa, ettei tähän ollut kuin se 500-600 metriä. Että käydään kattoo sitä toista lampea sitten vielä.
Sitten löytyi pitkospuut. Melkoista paanaa, hienoa. Lampi jää tonne oikealle. On tää kyllä uskomattoman hienoa ja rauhallista. Joo, tuossa mennään tätä harjun puolta tästä näin sitten, että tuolla menee oikeallakin polku, mutta ollaan tässä sitten niinku kuivemmalla puolella ehkä. Ja tossa oli sitten telttailualue, lukeekin tuossa kartassa, että täällä on lupa sitten telttailla. Olikohan tuolla, että pari yötä voi telttailla. Mustikkaa on kyllä jäänyt keräämättä. Tossa on muuten puolukkaakin ihan kypsää jo. Joo, tosiaankin mennään täällä ylempänä, että tuolla järven puolellakin menisi sitten polku, mutta täällä on selkeästi kuivempaa. On kyllä uskomatonta tää hiljaisuus ja siinäköhän se on se Mörrimöykyn kolo. Ja tuolta se voi sitten kurkistaa. No niin, tultiin tämmöiseen pieneen notkelmaan tässä ja tässähän on sitten kivenmurikkaa ympäriinsä, että tuolla ja tonne päin sitten. On tää kyllä mielenkiintoista, kun tässä vaan lompsii hissukseen, niin paljon on näkemistä näinkin lyhyellä matkalla, että jos ei halua ihan koko aika painaa vaan vauhdilla. Joo. Tässä sitten heti perään toinen tämmönen uoma taikka notkelma. On kyllä
hiljasta ja rauhallista. Joo, tässä on selkeästikin näitä siirtolohkareita aika paljon, että on kyllä näkymää ja näkemistä. Siinäkin kelottunut ja sitten tuolla on tollanen kivirykelmä kanssa. Siinä on mänty ja tuolla on sitten koivurungossa todella pahkamöykky. Tässä varmaan tämmönen perinteinen myrskynkaatopaikka, koska siinä on vanhat puut sammaloitunut ja nyt on sitten ihan tuoreempaa puuta kaatunut aika reippaastikin. Aika jännä, että näinkin suojaiseen paikkaan sitten tuuli osuu sillä lailla, että se kaataa näitä. En osaa sanoa, onko siinä joku turbulenssi sitten käynyt, koska noin on tuolta parin metrin korkeudelta katkennut nuo kannat. Siinä on ainakin 5 vai 6 kantoa tuolla. Mutta matka jatkuu eteenpäin. Kyllä siitäkin näkee, että on kyllä tiheäkasvusta kuusta ollut täällä sitten. Taikka on edelleenkin, että ei ole mitään nykylautaa. Joo, aika mielenkiintoista, että tämmöisiä paikkoja löytyy. Ja en tiedä sitten, että onko tää ihan se luonnon keino sitten harventaa näitä metsiä, että tuuli puhaltaa huonot puut kumoon ja vanhat jää sitten siementää. En tiedä. Jos joku tietää, niin kertokaa. Mutta näin olettaisin sen olevan. Heikot sortuu elon tiellä. Siinä sitten. Ei tultu kuin 1,3 kilometriä, mutta ei kun 1 kilometri tuosta Koverolammelta. Ja kyllä meni aikaa ihmetellessä. On tää niin monimuotoista. Siinä on joku eläin tonkinut ja tässä on rahkasammalta komeasti. Ja pitkokset jatkuu tonne silmän kantamattomiin.
Joo, nyt tämmönen vähän soisempi kohta tässä. Hyvät on pitkospuut kyllä. Ei mitään. Lähestymme autotietä, kun kuuluu auton ääntä. Joo, täältä pitäisi löytyä sitten tämä Kirkaslammen tulipaikka. Saas nähdä millainen se on. Tai saatte kohta nähdä millainen se on. Aurinko rupesi paistaa ja on kyllä tosi hienot kelit. On hienoa. Tästä pääsee ylöspäin, niin käydäänpä nyt kurkkaamassa täällä sitten, että onko täällä sitten minkälainen maisema. Ja jatkuuko tää tänne vai jatkuuko tää eteenpäin? Jahas, siellä tulee lammen näkymät vastaan. Joo. Aika jännä. Tässä on tämmönen 10 metrin kivikasamäki keskellä suota sitten niinku. Taikka suo loppuu tohon jo sitten. Taikka nevaks näitä kai sanotaan täällä. Siinä on tuommoista rahkasammalta ja veikkaanpa, että on melko lailla pehmeitä. Nyt tulin tämmöiselle sillalle ja eiköhän tuo kohta sitten tuo tulipaikka lähesty. Hienot puitteet täällä on kyllä kävellä, ei siinä mitään. Joo, nyt taidetaan tulla tuohon paikalle. Tossakin varmaan sitten Tellan paikka. Kattokas, kun on syönyt mustikoita vielä. Joo. Katsotaan tää sitten. Hopla. Niin, siinä on liiteri. Puita on. Sahapukki kaikkea. Puu tuoksuu kyllä. Sitä on hyvin tuo pölleinen. Ei kai täällä savu tuoksu. Olenko aistivinani sauhua? Oo. Onpas kaunista ja hienoa. Siellä on joku viittinyt tehdä puitakin. Pikkasen on lämpöhehkuu, että varmaan saisi tuohon tulet, mutta meillä ei nyt siihen ole tarvetta. Mutta onpa kaunis paikka. On. Joo, katsotaan tää ranta sitten, joo. Kirkaslampi.
On tää kaunista. Huppista keikkaa. Se oli varmasti isompi kala. Voisiko tässä olla haukia? En tiedä. Mulaus oli ainakin kova. Mut joo. Tämmöstä seikkailua tähän syyskuun alkuun ja tästä palaillaan sitten autolle sitten pikkuhiljaa. Mennäänkö samaa reittiä, en tiedä, vai kurvataanko vielä tuolta Haukilammen kautta, en tiedä sitäkään, mutta jos ei, niin sanotaan morjes tässä vaan. Moro moro seuraaviin videoihin. Joo, tullaan tähän Koveron perinnetilalle tähän lopuksi käymään vielä. Tämähän on hieno kohde. Lampaitakin kuulemma ollut täällä. Kyllä. Oikein vanhanaikainen pihapiiri. Siinä on perinnekasveja, jos niitä tunnistaisi. Niin. Joo. Kyllä. Joskus on tuolla sisällä käynyt, mutta nyt ei täällä ole ketään kotona. Joo. Kaivo ja talli ja navettarakennus. Ja tää on sitten varmaan joku tupa siinä ollut sitten. Siinä on vanhanajan kukkamaa oikein. Joo, koskahan tää nyt sitten tänne on rakennettu, olisiko tästä 40 vuotta. Ja nythän tää on suljettu. Käydään lukemassa mitä tuolla sanotaan. Onko täällä sitten yhtään mitään toimintaa? Uudistamme reitistöä, no niin. En tiedä sitten onko viisasta, että nää tänne rapistuu. Joo, katon tätä täältä netistä. Tätä on 89 tullut ja nyt sitten Metsähallitus etsii tänne uutta vuokralaista tai muuta sitten, mutta ei kai oo muuta kuin että neuvottelut jatkuvat. Polttopuita löytyy ja kirves ja tossa on sitten tulipaikka. Ethän jätä nuotiota palamaan kun lähdet, mutta sitten toi jo, no ei sitä ehkä vedellä kannata sammuttaa, mutta vesipiste on ilmeisesti suljettu. Tuolla on juomavesipiste. Mutta näinpä näin.
hieno on kokonaisuus rakennuksineen, että toivottavasti löytyy joku rahamies yrittää tänne. Tai nainen.